kesä on tervetullut, että vaikka tekemistä riittää kesälläkin, mutta auringon valo tuo aina semmoista uutta energiaa ja voimaa, niin sitten on mukava taas tehdä hommia. Tuntuu ihanalta, pääsee välillä vähän vapaalle, mutta hienoa on olla töissäkin. Hyvä, nyt onkin vähän vanhemmille kiitoksia yhteistyöstä. Nyt tänä vuonna ehkä vielä korostukorvan leirikoulun vuosi. Paljon teitte ja paljon puuhasit lastenkoulujen eteen. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää kesää. Ja haluan tässä tilanteessa lausua lämpimät kiitoksemme siitä yhteistyöstä, jota on saatu tehdä tässä vanhempien ja koulun ja oppilaiden ja Pasi sinun kanssa erityisesti. Tänään on sen kiitoksen paikka. Musiikki kautta. Siis 7-7-enkko. Mulla on kato historia 9, sitten on fysiikkakemia on 9 ja sitten on... Ei ole enää paluuta. Ainutlaatuinen hetki. No kyllä. Mä itkin kuule siellä koulussa ja varmaan tuun itkemään vielä sen jälkeenkin. Kiitos. No tää on sitten hyvä, että ajat edessä Riimusarja tiivistää koko kaasarin vaihtoa tuossa ja laitun päästöt säädettiin tuossa.